sitä kuuli paljon sitä, ja edelleen, että joo, että eihän ton ikäisenä niin kuin yrittäjäksi lähdetä, mutta miksei. Ihan samalla lailla mä voin tehdä sitä työtä. Nyt mä teen sitä vaan itselleni, kuin se, että mä olisin toisella töissä. Sulla täytyy olla intohimo yrittäjyydessä, eli se ei ole muuten, se on ihan samanlaista pullaa, jos sulla ei ole siihen intohimoa. Tällä hetkellä sä et voi oikeastaan tehdä yrittäjyyttä ilman, että sä oot asiakaspalveluhenkinen tai sä oot ihmisistä kiinnostunut. Sitten se viivan alle on pakko katsoa, että sun on pakko olla kiinnostunut siitä liiketoiminnasta rahallisesti. Ei liiketoiminta ole liiketoiminta ja yrittäjyyttä, jos et sä kato myös viivan alle välillä. Mä oon sanonut, että kannattaa uskaltaa hypätä ja kokeilla. Ei onnistukaan tai joudun palaamaan tai siirtymään toiselle töihin, niin ei se ole mun mielestä epäonnistumista. Mun mielestä epäonnistumista on sitten se, että jos mä en ole edes yrittänyt, että jos mä en ihan oikeasti kokeile ja elä sitä mun elämää, joka mulla on. En mä istu edes tässä, jos en, enkä yrittäjänä olisi ilman mun miestä. Toinen mikä on, niin en mä varmaan yrittäjänäkään olisi ilman into Seinäjokeen. Että sieltä on tullut hyvät sparraukset ja sitä asian pyörittelyä, että mikä on se sun ydin. Ja kävin liikeidea lentoon valmennuksen, niin ei se ensimmäinen, mikä liikeidea siellä tuli, niin ei se ole se, mitä mä tällä hetkellä toteutan. Et se jalostui.